Kuulepas, Mörkö, haluamme puhua kanssasi. Tiedämme, että olet tullut hakemaan omaisuuttasi, jonka Tiuhti ja Viuhti ovat sinulta anastaneet. Eikö asia ole niin? Kuule, Mörkö, haluamme keskustella kanssasi. Tiedämme, että tulit hakemaan sen, minkä Tiuhti ja Viuhti sinulta veivät. Sehän on asian laita, eikö vain? Tai tästä. Eikö sinulle kelpaa mikään? Saat käsilaukustani mitä vain, paitsi aspiriinit. Tai tämä. No niin, saat valita käsilaukustani ihan mitä tahdot, paitsi vatsapulverin. Ai! Äiti, eihän sattunut. Ei, käteni vain yhtäkkiä jäätyi. Nyt kun olet saanut näkinkengän lupaa, ettet enää koskaan palaa. Uskallapas tulla takaisin! Ai, mamma! Oletko kunnossa? Eihän sattunut. Käteni jäätyi aivan yhtäkkiä. Nyt kun sait näkinkengän, saat luvata, ettet enää koskaan tule takaisin. Katsokin, että